Naisten pitää aloittaa ehkäisy viimeistään parisuhteessa, ja miten se ei ole vastuunkantamista, jos minä ehdotan naiselleni ehkäisyä. Eli siis ehdotat, että nainen ottaa vastuun ehkäisyn käytöstä. Mulla on kysymys, milloin ehkäisy on annettu vain naisten vastuulle? On tosi kohtuutonta ajatella, että parisuhteessa ehkäisy olisi aina vain naisten vastuulla. Etenkin kun naisten oletetaan käyttävän hormonaalista ehkäisyä tai naisen sisälle laitettavaa kierukkaa. Etenkin kun tiedetään, että hormonaalinen ehkäisy ei sovi kaikille ja toisille se aiheuttaa vakaviakin haittavaikutuksia. Tässä on esimerkiksi mun ehkäisypillereiden haittavaikutuslista. Päänsärky, pahoinvointi, vatsakipu, seksuaalisen halukkuuden muutos, mielialan muutokset, akne, epämukautuminen rinnassa, kuukautisten kivuliaisuus, vuodet ja kuukautisten epäsäännöllisyys ja painonnousut. Sitten melkohardinaiset, anemia, väsymys, nesteen kertyminen, huimaus, oksentelu, ripuli, ummetus, emätin tulehdukset, ruokahalun muutokset, masentuneisuus, masennus, ahdistuneisuus, kuukautisten poisjäänti, alavatsakipu, munasarjakystat, eritevuoto emättömästä ja emättömän kuivuus, josta lähtee lisääntynyt hikoilu, kutina, ihottumaan tai ihottumaan, ihonraskaisuus, tulehdus, verenpaineen nousu, kuumat aallot ja yliherkkyys. On siis varmaan ihan sanomattakin selvää, miten ei ole ok laittaa ehkäisyä vaan naisten vastuulle. Etenkin kun miehillä monesti syy olla käyttämättä kondomia on vaan se, että se tuntuu huonolta, niin kuin säkin sanot tässä. Naisten täytyisi siis altistaa itsensä näille kaikille haittavaikutuksille sen takia, että mies ei halua käyttää kondomia, koska se vie vähän tuntua pois seksissä. Että mitäpä jos te miehet kasvaisitte aikuiset ja ottaisitte vastuuta siitä ehkäisyn käytöstä, eli vaikka kondomin käytöstä, erityisesti jos teidän naiselle ei ehkäisy sovi. Lopetettaisiko naisten painostaminen tässä asiassa?